Nykyaikaisissa dieselmoottorissa on dieselhiukkassuodatin eli DPF. Dieselhiukkassuodattimet suodattavat dieselmoottorin paloprosessissa syntyvät nokihiukkaset. Jotta varmistuttaisiin siitä, että nämä nokihiukkaset palavat pois, tietyissä dieselajoneuvoissa käytetään erityistä nestettä. Tätä nestettä käytetään ajoneuvossa olevan annostelujärjestelmän avulla. Joka kerran kun ajoneuvon polttoainesäiliö täytetään, toimenpide lähettää signaalin moottorin ohjausjärjestelmään. Järjestelmä analysoi polttoaineen määrän tankissa ja lähettää signaalin erityiseen säiliöön. Säiliö sijaitsee polttoainesäiliön takana ja on täynnä erityistä lisäainetta. Moottorin ohjausjärjestelmä laskee, paljonko ainetta tarvitaan. Tämän jälkeen aine ruiskutetaan polttoainesäiliöön ja se sekoittuu polttoaineeseen. JLM DPF Refill Fluid tankkausnestettä voidaan käyttää useimmissa ajoneuvoissa, joissa on diesel-lisäaineen säiliö. Neste toimii kuin lääke ja löytää tiensä sinne, missä sitä tarvitaan. JLM Diesel DPF Refill Fluid tankkausneste soveltuu käytettäväksi suurelle määrälle automerkkejä ja malleja. Valmistettu vuodesta 2000 eteenpäin. Sitä voidaan käyttää yleisvaihtoehtona kyseisten valmistajien kaikissa tunnetuissa malleissa. Lisätietoa löydät kotisivuiltamme. Voit myös ottaa yhteyttä paikalliseen asiantuntijaamme. Käyttämällä JLM DPF Refill Fluid yleistankkausnestettä tarvitset vain yhden nesteen, vaikka ajoneuvot olisivatkin eri valmistajien merkkejä. JLM DPF Refill Fluid tankkausnestettä myydään 1 litran säiliöissä. Kun käytät nestettä yhdessä JLM DPF Refill Kit täyttösetin kanssa, autot, joissa on lisäainetankki tai säiliöpussi, voidaan täyttää helposti. Settiä voidaan käyttää useita kertoja. Mistä sitä saa? Katso tietoja saatavuudesta osoitteessa jlmlubricants.com.